Yksi Uuden-Seelannin kohokohdista on ollut upeassa luonnossa vaeltaminen ja retkeily. Ja Taru Sormusten herrasta maisemat. Kun huomattiin, että meidän bussireitti kulkisi Tongariro kansallispuiston ohitse, me päätettiin lähteä vaeltamaan yksi maan tunnetuimmista yhden päivän vaelluksista. Reilun 20 kilometrin ja 8 tunnin aikana ehtisimme valloittaa kansallispuiston 2 vuoren huipusta vain toisen. Valinta oli helppo. Me päätettiin lähteä Taru Sormusten herrasta tutulle tulivuorelle, Pahamaineiselle Mount Doomille, jonka huippu ulottuu miltei 2300 metrin korkeuteen. Joo, eli me istutaan nyt bussissa ja ollaan matkalla tonne lähtöpisteeseen. Se on tuolla. Ja meillä on 2 tuntia aikaa ehtii tonne vuoren tonne pohjalle. Ja jos me 2 tunnissa ehditään tonne, niin meillä on just aikaa kiivetä tonne ylös Mount Doomin huipulle saakka. Joo, vähän pilvipeitettä, mutta toivottavasti se selkenee kun päästään tonne, koska tää vaihtelee joka minuutti tää sää. Kukaan ei voi ennakoida, että mitä tulee tapahtuu. Niin... Niinpä. Vähän jännittää. Vähän jännittää. Mut näitä unelmia. Nyt mennään. No niin. Vaellusreitti suljetaan keskimäärin joka 5. päivä huonon sään vuoksi. Meillä kävi tuuri, sillä sadeennustuksista huolimatta päästiin aloittamaan vaellus. Maisemat olivat ainutlaatuisen upeat. Päästiin ihailemaan punaista kraateria, kuumia höyryäviä lähteitä ja hienoja kivimuodostelmia. No niin, stop. Are you really prepared to continue your alpine crossing trek? Oot sä valmis? On. Mä oon valmis. Is the weather okay? Tää on täydellinen keli. On vähän sellaista pientä tihkua, happea ilmassa paljon. Do you have the right equipment and clothing? Hell yeah. Are you fit enough? You have 13 kilometers ahead of your trek. Me ollaan tossa. Soda Springs. Eikä lähdetään jatkaa. Noniin, ensimmäinen tunti ja 1,5 tuntia kohta itse asiassa takanapäin ollaan kävelty ylöspäin vuorta. Ja tuli tämmönen checkpointti. Tässä muistutettiin, että me ollaan tulivuorialueella. Täällä on 2 täysin toimivaa tulivuorta. Ja varoitettiin, että jos ne alkaa purkautua tai näyttää purkautumisen merkkejä, niin pitää äkkiä lähteä poispäin tulivuoresta. Kun me saavuttiin Mount Doomin juurelle, vastaan käveli loukkaantunut mies. Tyyppi oli vierinyt vuoren rinnettä alas ja lyönyt päänsä. So you wanna tell to the camera what the hell happened? Slipped. Too rushy. Filled momentum. Front flip. Pulled my leg. My head. Shit. Mount Doom. Yeah. Yeah. Not worth it. You're not worth it. No mitä me tehdään? Ei me ehkä mennä. Siellä ei kuulemma näe mitään. Siellä on ihan sumeeta, vettä sataa, se on liukas. Ei vissiin kannata, kivi tippuu. Niin. Ehkä me mennään sinne pienemmälle vuorelle. No näytäs missä se nyt on. Tuolla. Kättes osoittamassa Niin, ja suunnassa. siellä ei näy mitään, ei näy edes huippua. Ihan älytöntä. Tuossa on joku valtavan iso vuori, mutta siellä ei näy mitään. Joo. Mount Doom. Oletko sä halunnut mennä vähän kattoo vai sitä niinku juurta? Joo. Mennään kattoo. Pidettiin pieni tuumailutauko ja syötiin yhdet neuvoa antavat tonnikalaleivät. Varoituksista huolimatta päätettiin kuitenkin yrittää vaeltaa vuoren huipulle saakka ja lähdettiin hitaasti vuoren rinnettä ylöspäin yksi etappi kerrallaan. Sää alkoi kuitenkin muuttua aika hurjaksi. Tuuli yltyi yltymistään ja kylmä sade piiskasi kasvoja. Jengi tulee lenkkareilla tänne. Eteen ei nähnyt enää 20 metriä pidemmälle. Pelkkää valkoista sumusadetta. Edes vuoren huippua ei näkynyt. Vuoren pinta oli pelkkää mustaa hiekkaa ja laavalohkareita. Kiipeäminen oli todella vaikeaa. Ja vastaan käveli eksyneitä ihmisiä. Kiven murikoita vieri ylhäältä alaspäin pelottavan kovaa vauhtia. Alettiin miettiä, että onko tässä touhussa taas mitään järkeä. Eli ei näe niinku mitään. Täällä on ihan kuin lumimyrsky. Me ollaan Mount Doomilla. Annas mikki tänne. Joo, täällä ollaan. 20
25 minuutin päästä huipusta. Ja täytyy kyllä ehkä nyt niinku mennä maitojunalla takas alas, et tää ihan menee niinku täällä on kauhean myrsky eikä tää niinku, ei tää niinku näe mitään. Vastaan tuli tyyppejä, jotka oli vierinyt mäkeä vahingossa alas jalat veressä ja jotkut ihmiset tuli alas, ne oli joku saanut uusimman säätiedotteen, missä todettiin, että kello 9.15 pitää viimeistään tulla alas, että välttää sen myrskyn. Ja oltiin että joo, että meille kuski sanoi, että 3 tuntia aikaa ja sitten viimeistään olette täällä. Ja niin, kyllä tää nyt vähän hulluksi menee kylmäksi, tuuli yltyy, ihan kuin olisi lumisade, niin kuin myrsky, mutta on vettä vaan. Ja jyrkemmäksi menee ja alaspäin ei näe yhtään eikä ylöspäin. Että kyllä tää hullu on, hemmetti. Mount Doom on ansainnut tittelinsä ja kyllä me nyt halutaan elää. Mount Doom voitti meidät. Joo, se kyllä voitti meidät. Ei päästy heittämään mitään sinne. Jätetään tää niille professionaaleille. Nämä amatöörit ei lähde tonne niinku tappaa itseään. Joo, tässä on vielä kumminkin 15 kilsaa vielä vaellettavaa, että kerätään meidän pikappia tuolla. Et eiköhän me saada hienoja maisemia tuolla kuvattua ynnä muuta. Ja nähdään vielä muitakin Lord of the Rings -juttuja. Onko sulla itse jotain lisättävää? Haluatko lähteä kävelemään alaspäin, niin mä voin vähän aikaa kuvata, että miltä tää näyttää. Tää on tää homma. Ja nyt et sit kaatuu tai mitä. Ootas, mä vähän. Noniin, Mount Doom. Haista paska.